Tässä on joitain vuosia sitten. Oli eräs asiakas, vanhempi rouva, tunsi hänet entuudestaan ja hän oli sairastunut rintasyöpään ja sitten hänet siinä leikattiin ja sen jälkeen hän sai tiedon, että täytyy tämä sädehoitojakso käydä Helsingissä ja ensin hän se todella harmitti. Totta kai ei kukaan tämmöisestä ole iloinen, mutta niinpä me sitten aloitettiin yksi maanantai-ilta. Meillä oli avoin ja kova juttelee ja hänen kanssa meillä oli oikein mukavia ja hauskoja juttutuokioita. Ja sitten saatiin tämä 35 reissua siellä käyttyä ja hän oli vähän surullinen, että kun ne matkat loppu. Nyt hänellä ei ole niin kuin päivässä mitään, kun hän kuitenkin on yksinäinen ihminen. Sitten kuluu hetki aikaa ja tytär oli ilmoittanut, että rintaproteesit täytyy hommata. Sitten kun hän tilasi seuraavan kerran taksia taas oli aika Helsingistä myymälästä varattu, mistä nämä kyseiset rintaproteesit hankitaan, niin me päästiin myymälän pihalle, saattoi hänet sisälle ja hän hyvin kuuluvalla äänellä sanoi, että nyt hän otti taksikuskin makutuomariksi tänne, että löydetään sopivan kokoiset nätit proteesit hänelle.